Terve, minä olen Toni Torppa ja kanssani on keskustelemassa kasvatustieteen emeritusprofessori Tapio Puolimatka. Ja tänään me Tapion kanssa keskustellaan tällaisesta mielenkiintoisesta aiheesta, että seta vahingoittaa lapsia. Saako sen kertoa kaupungin valtuustossa? Ja me nyt viitataan tässä meidän keskustelussa tämän viikon maanantaina Jyväskylän kaupungin valtuuston kokoukseen, jossa käsiteltiin perussuomalaisten tämmöistä valtuustoaloitetta, ja siitä syntyi siellä semmoinen melko kiivas keskustelu tuolla kokouksessa, ja keskisuomalainenkin teki tästä jutun, jota he nimittävät lehtiartikkelin otsikossa surulliseksi farssiksi ja niin poispäin, että käydään nyt läpi vähän tätä, mitä siellä tapahtui täällä kokouksessa, koska se on mielenkiintoista, miten tietyllä tavalla tätä sateenkaari sukupuoli-ideologian kritiikkiä yritetään vaimentaa ja hiljentää. Se tulee mun mielestä hyvin esille tässä, mitä me nyt käydään. Sanoisitko Tapio tähän alkuun hieman semmoisen yleiskuvauksen tästä kokouksesta? Niin, siis mehän käsiteltiin sellaista valtuustoaloitetta, jonka tarkoituksena on kunnioittaa siis vanhempien oikeutta päättää lastensa saamasta kasvatuksesta, erityisesti nyt tällaisilla alueilla, jotka liittyy niin kuin arvovakaumuksiin ja myöskin niin kuin uskonnolliseen vakaumukseen. Ja koska monet vanhemmat ei halua, että heidän lapsensa saa tätä tämmöisen setan antamaa opetusta, niin siinä esitettiin siinä aloitteessa, että seta ei tulisi käyttää Jyväskylän kouluissa opettamassa. Ja sitten meidän perusteluthan on sen tyyppisiä siinä, että siis kun me tiedetään tutkimuksesta, että kun tätä sukupuoli-identiteettikysymystä herätetään nuorille, niin monet sellaisetkin nuoret, joilla siis lähtökohtaisesti ei olisi mitään ongelmaa, ja liittyen tähän oman sukupuoli-identiteettiin, sen he olisivat ongelmattomasti poikia tai tyttöjä, niin sitten kun siitä tehdään ongelma siinä kouluopetuksessa, niin sitten he ikään kuin luodaan ongelma. Ja sitten voi alkaa sosiaaliseen tartuntaan perustuva prosessi, sellainen, että joku yksi henkilö kokee, että niin, että en mä koekaan itseäni vaikka tytöksi, kun tyttö kokee, en mä koekaan itseäni tytöksi, ehkä mä onkin poika. Ja sitten hänelle viestitään niin, ehkä sä oot syntynyt väärään kehoon. Ja sitten hänen kaverinsa on empaattisia häntä kohtaan, ja sitten sillä tavalla se niin kuin yhä useampi menee siihen mukaan. Siis tämän tyyppistä prosessia on ihan niin kuin tutkittu tutkimuksessa, ja on havaittu, että kun tästä, mitä enemmän tästä tiedotetaan, tästä puhutaan tällä tavalla, niin sitä enemmän tulee näitä sukupuoliahdistuneita nuoria. Ja sen tähden tämä oli yksi meidän keskeinen argumentti, miksi meidän ei tulisi esimerkiksi käyttää tämmöistä setan kaltaista organisaatiota tässä opetuksessa, koska se voi olla omiaan synnyttämään näitä ongelmia nuorissa, aivan turhaa, jotka muuten sitten olisi täysin levollisia siinä omassa sukupuoli-identiteetissä. Ja nyt sitten, mitä siellä sitten tapahtui, siellä valtuustossa oli, syntyi jotenkin semmoinen erikoinen asetelma, että siis kun me yritettiin perustella sitä eri tavoilla, niin siellä jotkut valtuutetut sitten esitti tämän tyyppisiä näkemyksiä, että he katsoivat, että tämä on nyt ajan tuhlausta, että me puhutaan tällaisesta aiheesta, että ei tätä pitäisi käsitellä. Eli oli erilaisia yrityksiä ikään kuin vaientaa sitä keskustelua. Ja nyt niin kuin tuossa näkyy tuossa keskisuomalaisen niin kuin, otsikossakin, siis kun se miten he sitä kuvaa, niin oli että tämä oli jotenkin, miten mä sanoisin,
se ei ollut perusteltua, että me tällaista asiaa yritettiin saada valtuustossa hyväksytyksi, vaan että se, mitä me, mihin me pyrittiin, oli jotenkin, voisiko sanoa, niin kuin, vailla niin kuin järkiperusteita, jotenkin semmoinen, että mä vaan aiheutetaan jonkunlaista tunnevyöryä tai jonkunlaista niin kuin hämmennystä sinne valtuustoon. Jotenkin tämän tyyppisiä termejä siinä on käytetty. Joo, ja se on jännä juttu, että itse asiassa mä väitän, että se asia on justiinsa päinvastoin, että nämä teidän niin kuin kritiikit perustuu tämmöiseen niin kuin tunneperäiseen, niin kuin, eikä niinkään tämmöiseen älylliseen kritiikkiin. Ja teillä on, varsinkin sinä esitit siinä niin kuin hyvin tämmöisiä tieteeseen pohjautuvia näkökulmia, eli hyviä perusteita. Mutta katsotaanpa niitä hieman tarkemmin nyt tässä. Ja tässä on tämmöinen hyvä artikkeli Kantomediassa, niin voitko hieman kertoa tästä tarkemmin? Eli netissä on nyt tämmöinen uusi media sivusto nimellä kanto.media. Ja siellä nyt esimerkiksi tämä Sanni Beri tekee tämmöisiä hyviä, hyvin oivaltavia analyysejä. Ja hän näki paljon vaivaa, eli hän siis kuunteli esimerkiksi koko sen keskustelun, kun sehän on, kuka tahansa voi kuunnella sen, se on striimattu ja se on netissä niin kuin nähtävissä. Ja varmaan ehkä Toni laittaa sen linkin tähän sitten joskus tämän videon alle, niin kuka tahansa voi katsoa niitä ja arvioida itse, mitä siellä tapahtuu. Ja tämä Sanni Beri teki tästä semmoisen hyvän analyysin, ja hän on ottanut siihen ihan kuin otsikoksi nyt siis sen, millä tavalla keskisuomalainen tämän otsikoi, eli perussuomalaiset saivat aikaan surullisen farssin Jyväskylän valtuustossa, puheenjohtajaltakin paloivat päreet. Eli tässä sanotaan, että se yritys suojella lapsia sellaiselta heidän sukupuoli-identiteettiä hämmentävältä informaatiolta, niin se on jonkunlainen surullinen farssi. Siis ikään kuin tietenkin lainaa tässä jotain muita, jotka on nyt esittänyt sen tällä tavalla, mutta se, että he panee tällaisen lainauksen otsikkoon, niin se kertoo siitä hyvin vahvasta niin kuin asenteellisuudesta ja siitä, että ne pyrkii lähtökohtaisesti synnyttämään lukijalle sellaisen tunteen, että tässä koko ikään kuin valtuustoaloitteessa ja sen puolustamisessa ei ole mitään järkeä, vaan että tämä on täysin asiaan kuulumatonta ja se ei kuulu sinne valtuustoon ja niin edelleen. Siis tämä on ainakin se alustava mielipide. Mielikuva joka, ja mieli, siis tunne, mikä synnytetään tuollaisella otsikolla. Ja tämä Sanni Berihan siis kritisoi tätä ja tekee tämmöisen järkipohjaisen analyysin. Ja meillä onkin tässä hänen analyysinsä alku tässä seuraavalla videolla. Joo, eli tässä hänen artikkelissaan todetaan, että kokoomuksen Anna Nurmi käytti ajassa 43.05 ensimmäisen puheenvuoronsa, jossa osui naulan kantaan kuin vahingossa. Ja nyt sitten siteeraus tältä Anna Nurmelta. Sen sijaan, että valtuuston kokouksesta toiseen keskustelemme yhdenvertaisuudesta ideologiana ja sukupuolen moninaisuudesta kahteen sukupuolen jumiutuneena, meidän tulisi keskittää kaikki energiamme sateenkaarilasten ja nuorten hyvinvointiin ja turvallisuuteen, sillä näistä puhuttaessa olemme todellisen ongelman äärellä. Ja tässä on nimenomaan pointti se, että tämä Nurmikin toteaa, että näiden lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja turvallisuudesta, kun puhutaan, niin me ollaan todellisen ongelman äärellä. Ja sehän nimenomaan oli teilläkin huolena tässä, tämä heidän hyvinvointinsa ja turvallisuutensa. Nimenomaan näin. Siis koska nythän me nimenomaan puolustettiin siis kaikkien lasten, mutta nyt tässä tapauksessa erityisesti sateenkaarilasten hyvinvointia ja turvallisuutta, koska nyt nämä sukupuoliahdistuneet nuoret, nehän lasketaan kuuluviksi sateenkaarilapsiin. Ja me sanot, meidän se lähestymistapahan oli se, että näille sukupuoliahdistuneille nuorille, näille sateenkaarilapsille on hyvin vahingollista, jos heille luodaan mielikuva, että he voi oikeasti vaihtaa tai muuttaa sukupuolensa, ja että he vapautuu sukupuoliahdistuksestaan, jos he menee näihin hormonihoitoihin ja leikkauksiin,
Miksi tämä väite on niin kuin vahingollinen? No ensinnäkin siksi, että meillä ei ole mitään tutkimusnäyttöä siitä, että nämä hormonihoidot ja sukupuolenkorjausleikkaukset auttaisi millään tavalla ihmisen niin kuin sanotaan psyykkisen hyvinvoinnissa tai mielenterveyden osalta. Eli me ei tiedetä, eikä meillä ei ole mitään, meillä ei ole näyttöä siitä, että ne edes vapauttaa sukupuoliahdistuksesta, mutta meillä on yhä lisääntyvää näyttöä siitä, että esimerkiksi nämä niin sanotut hormoniblokkerit, jota siis hormoniblokkerien tekemistä niin kuin murrosikäisen saataville, että murrosikäisellä olisi mahdollisuus saada hormonisalpaajia. Ja sehän on siis, se on Vasemmistoliiton ohjelmassa, se on Vihreiden ohjelmassa ja SETA ajaa sitä. Mutta nyt mä esimerkiksi omassa puheenvuorossani kritisoin tätä, että nuorten mieleen istutetaan sellainen ajatus, että ne hormonisalpaajat olisi hyvä asia semmoiselle nuorelle, joka on epävarma sukupuoli-identiteetistä tai joka on hämmentynyt tai jotain tämän tyyppistä. Minkä tähden mä vastustan sitä? Juuri sen tähden, että mä halusin puolustaa näiden nuorten hyvinvointia ja turvallisuutta, koska ihan viime viikolla juuri Englannin virallinen terveysjärjestelmä kielsi sen, että hormonisalpaajia saisi antaa sukupuoliahdistuneille nuorille niin kuin osana tämmöistä normaalia hoitoa. Minkä tähden? Koska ensinnäkin siis ei, siinä on kaksi ongelmaa siis niissä, niin kuin vähintäänkin kaksi ongelmaa. Yksi on siis se, tai kolme ongelmaa, jos mä sanon näin. Yksi ongelma on se, että ne ei auta sen sukupuoliahdistuksen lieventämisessä. Toiseksi ne on terveydelle vaarallisia esimerkiksi sillä tavalla, että ne heikentää sitä luun tiheyden kehittymistä, mikä murrosiassa normaalisti pitäisi olla. Ja sitten hormonisalpaajat estää siis sukupuolihormonien vaikutuksen, jolloin ne estää sen sukupuolihormonien vaikutuksen aivoihin. Ja aivojen kehitys riippuu niistä sukupuolihormoneista. Ja nyt yleensä perustellaan, että hormonisalpaajia pitäisi antaa nuorille, että niillä olisi aikaa ajatella. Mutta jos niillä annetaan hormonisalpaajia, niin niiden aivot ei kehity. Ei kehitä kykyä ajatella sillä tavalla nyansoidusti ja monipuolisesti. Jolloin käytännössä tutkimusten mukaan, jos me annetaan nuorelle hormonisalpaajia, niin 97% heistä sitten alkaa käyttää niin kuin vastakkaisen sukupuolen hormoneja. Eli silloin se tulee, niin kuin, heistä tulee palautumattomasti elinikäisiä potilaita. Mutta jos me ei anneta hormonisalpaajia ja annetaan sen nuoren mennä murrosia läpi, niin silloin noin 80% näistä sukupuoliahdistuneista nuorista ikään kuin vapautuu siitä ahdistuksesta, niin alkaa elää niin kuin levollisesti omassa biologisessa sukupuolessaan, koska ne sukupuolihormonit vaikuttaa sillä tavalla heidän aivojensa kehitykseen, että he itse asiassa paranee siitä ahdistuksestaan. Ja nyt sitten toisin sanoen niistä ei ole mielenterveydellistä hyötyä, niistä on terveydellistä haittaa, ja sitten ne vielä lukitsee nuoret siihen, jolloin me koetaan, että se uhkaa erityisesti nyt näiden sateenkaarilasten hyvinvointia ja turvallisuutta. Se on se meidän argumentti. Kyllä, ja tässä onkin sitten otetta tästä sun ensimmäisestä puheenvuorosta, jonka sä pidit täällä kokouksessa. Niin, eli mä siis kun toin esille juuri sen, että tämä itse asiassa myös terveysopin oppikirjat ja sitten TETAn tarjoama informaatio, molemmat siis luo nuorille sen harhakuvan, että hormonaalinen ja kirurginen sukupuolen korjaus vapauttaisi heidät sukupuoliahdistuksesta. Tietysti joku saattaisi sanoa, että no, kun se kerran on siellä terveysopin oppikirjoissa, niin ei kai se haittaa, että SETAkin vielä sitten se samaa opettaa. Mä sanoin, että se haittaa, koska nyt vaikka se on terveysopin oppikirjoissa, niin opettajien tulisi opettaa sitä kriittisesti avoimella tavalla ja antaa nuorille sitä aivan uusinta informaatiota, joka kertoo, että itse asiassa tutkijat on pettynyt näiden hormonisalpaajien kykyyn ratkaista sukupuoliahdistusta ja on huolissaan siitä, että ne aiheuttaa niin vakavia terveysongelmia. Ja nyt sitten mä vetoan tässä tämmöiseen
sosiaali- ja terveysministeriön yhteydessä toimivaan asiantuntijapaneeliin, jota kutsutaan terveydenhuollon palveluvalikoiman neuvostoksi, eli PALKO. Ja se on todennut, että hormonilääkityksellä tai kirurgisin hoidoon ei voida vähentää muuta psykiatrista oireilua. Eli siis ne kertoo sulle, että hormonit ja leikkaukset ei paranna mielenterveysongelmia. Ja lisäksi näillä hoidoilla siis on dramaattisen kielteisiä terveysvaikutuksia, niin kuin mä totesin, niitä on kerran testattu kokeellisesti ja silloin 55 koehenkilöstä yksi kuoli hoitojen seurauksena. Eli se kertoo vaan siitä, että niihin riittyy valtavia terveysriskejä. Ja loppuun saatettuina, jos aloitetaan hormonisalpaajista, sitten mennään vastakkaisen sukupuolen hormonoihin, sitten mennään sukupuolenkorjausleikkauksiin, niin nämä sukupuolenkorjaushoidot vievät nuorilta seksuaalisen toimintakyvyn ja lisääntymiskyvyn. Ja tämän on myöntänyt siis jopa niin kuin tämän Marcy Bowers, joka on se johtava sukupuolikirurgi, joka johtaa tätä ammattialan järjestöä, joka hoitaa näitä transnuoria. Ja näille nuorille, ja mun väite on nyt tämä, että näille nuorille, jotka siis menee tähän prosessiin, niille tulee olemaan tuskallista kerran aikuisuudessa tiedostaa, että heidät harhautettiin hoitoihin, jotka riistivät heiltä sekä seksuaalielämän että lasten saamisen mahdollisuuden. Eli tämä valtava inhimillinen tragedia, ja mä sanoisin jopa, että tämä on ihmisoikeusrikos näitä nuoria kohtaan. Kuten filosofi Søren Kierkegaard totesi, kaikkein tuskallisin olemisen tila on muistaa se tulevaisuus, jota ei koskaan tule olemaan. Eli nyt kun he on kaksikymppisiä ja yhtäkkiä tajua, että heillä olisi voinut olla se tulevaisuus, että he voisivat elää normaalia seksuaalielämää, saada omia lapsia. Ja sitten he tajuaa, että mä en koskaan tule saavuttamaan sitä, koska minut joskus 12-13-vuotiaana harhautettiin uskomaan, että mä voisin vapautua mun ongelmista näiden hormonihoitojen avulla. Niin tämä on musta valtava tragedia, että on ihmisoikeusrikos. Rikos ihmisyyttä vastaan. Sitten voisi katsoa seuraavan. Joo, niin. Se on siinä. Joo, että opetus tulisi saattaa sopusointua virallisten suositusten kanssa, siis tämän PALKOn suositusten kanssa, joka... Siis PALKO on tämä asiantuntijapaneeli, joka koostuu juuri näistä psykiatreista ja muista asiantuntijoista, jotka on hoitanut näitä nuoria, jotka tuntee tämän koko ilmiön siis sekä hoitosuhteessa että tutkimuksen valossa. Ja he itse tekevät myös tutkimusta. Eli PALKO-hoitosuosituksen mukaan siis psykoterapian tulisi olla sukupuolihäiriöisten nuorten ensisijainen hoitomuoto. Eli tässä torjutaan niin kuin se setan lähestymistapa, että me tarjotaan näille... Niin kuin näitä hormoneja. Ja PALKO sanoo, että ei, koska niillä on niin paljon muita, esimerkiksi mielenterveysongelmia, niillä on autisminkirjon ongelmia. Ja me täytyy ratkaista ne psyykkiset ongelmat siellä taustalla niin kuin ensisijaisesti. Ja PALKOn ohjeissa varoitetaan siis, että peruuttamattomat sukupuolen korjaavat toimenpiteet ovat ongelmallisia nuorilla, jotka eivät pysty arvioimaan päätösten seurauksia oman tulevaisuutensa ja loppuelämänsä. Eli idea on se, että kun aivojen kehitys jatkuu aina 20 ikävuoteen saakka, niin sitä ennen ihminen ei välttämättä osaa ajatella asioita pitkällä tähtäimellä. Nuori ajattelee vain niin kuin tätä hetkeä ja ihan lähitulevaisuutta, ja se ei osaa ajatella, mikä menetys se on sitten hänelle, kun 10 vuoden päästä hän tiedostaa, että hän onkin menettänyt seksuaalisen toimintakyvyn ja lisääntymiskyvyn. Ja sitä PALKOn raportissa kirjoitetaan, että vaikka siis nämä sukupuolenkorjaushoitojen katuminen on mahdollista, ja sitähän tapahtuu, ei kehoon kajoavien hoitojen jälkeen paluuta muuntamattomaan kehoon ja sen mukaiseen toimintaan ole. Eli nythän 12, 13, 14, 15-vuotiaat nuoret ei osaa vielä tehdä järkevää informoitua ratkaisua. Heillä ei ole vielä kokemusta, miten valtava ulottuvuus se on elämässä, että he voi perustaa oman perheen, elää seksuaalielämää, saada omia lapsia. Ja nyt he menettää sen kaiken, kun aikuiset johtaa heitä harhaan. Ja siksi tämä on hyvin, hyvin vakava niin kuin ihmisoikeusrikos, että nuoria tällä tavalla harhautetaan, koska se on sitten korjaamatonta. Ja nyt sitten mä viittaan tähän, niin kuin mä mainitsin, että Englannin julkisessa terveydenhoidossa luovuttiin murrosikaan jarruttavien lääkkeiden käytöstä, siis ihan nyt pari sitten, koska niiden käyttö ei tuota, niin kuin tässä on lainaus, suora lainaus sit raportista, tilastollisesti merkitsevä eroa
sukupuolidysforian eli sukupuoliahdistuksen, mielenterveyden, kehonkuvan ja psykososiaalisen toimintakyvyn suhteen. Eli se ei auta sukupuoliahdistusta nuorta millään näillä ulottuvuuksilla. Ja sen sijaan tutkimus on osoittanut, että näillä hormonisalpailla on kielteisiä terveysvaikutuksia luiden tiheyteen ja aivojen kehitykseen. Aivojen kehitykselle on tietty aikaikkuna, jonka jälkeen jotkut kehitysaskeleet eivät enää ole saavutettavissa. Eli se siltäkin osin niiden vaikutus saattaa olla palautumatonta, jos niitä jatketaan vuosikausia. Niinpä ei ole perusteltua käyttää koulujen sukupuoli- ja seksuaalikasvatuksessa SETAn kaltaista järjestöä, joka antaa nuorille harhaanjohtavan kuvan sukupuolen korjaushoitojen tehosta ja turvallisuudesta. Se ei ole siis perusteltua, koska se luo nuorille väärän illuusion ja siitä on traagisia seurauksia heidän tulevaisuudelleen. Joo, kyllä. Tuossa oli tuo sun ensimmäinen puhe ja sen jälkeen sitten sulla tuli kohta seuraava puhe. Ja nyt voitaisiin katsoa semmoinen videon pätkä siitä sun seuraavan puheen alusta ja sitten siitä, missä se tämä valtuuston puheenjohtaja SDP Jukka Hämäläinen keskeyttää sitten sut niin katsotaan eka se ja analysoidaan sen jälkeen hieman sitten sitä. Eli mä laitan sen täältä tuohon tuon videon näkymään. Mikä se on tuossa? Noin. Ja sitten tuolta päälle. Otetaan 3 minuutin puheenvuoroihin valtuutettu Tapio Puolimatka. Toivon, että jos näissä puheenvuorossa nyt löytyisi vielä jotain uutta, niin alkaa kiertää pikkasen kehän. Arvoisa puheenjohtaja. Vuoden 2015 jälkeen sukupuoli-identiteetin ongelmista kärsivien potilaiden määrä on 10-kertaistunut ja potilasjoukko muuttunut. Nyt valtaosa sukupuoliklinikoiden potilaista on teini-iässä sukupuoliristiriitaan avattuneita biologisia tyttöjä. Tutkimusten mukaan mediajulkisuudella, sosiaalisella medialla samoin kuin kavereilla on osuutensa ilmiössä. Tämän perusteella voimme päätellä, että varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen ideologisesti värittynyt sukupuoliopetus altistaa lapsia ja nuoria sukupuolihämmennykselle. Jos meillä on tyttö, joka identifioituu pojaksi, on harhaan johtavaa viestiä hänelle ajatusta, että hän on syntynyt väärään kehoon ja että hän tarvitsee lääketieteellistä sukupuolen korjausta. On väärin luoda hänelle illuusio, että hän voi muuttua pojaksi, koska tiedämme sen olevan mahdotonta. On huomattava, että sukupuoliahdistuksen taustalla voi vaikuttaa mielenterveyteen ja autismin kirjoon liittyviä tekijöitä, tai se voi olla traumaperäistä. Seksuaalisoidun väkivallan kohteeksi joutunut tyttö voi haluta muuttaa sukupuoltaan saadakseen turvaa ahdistelulta. Tällaisten nuorten ohjaaminen hormonihoitoihin ja leikkauksiin ei lisää sukupuolista moninaisuutta. Päinvastoin sukupuolista moninaisuutta vähentää se, että nuoria kemiallisesti ja kirurgisesti kastroidaan sen tähden, että he eivät mahdu jäykkiin sukupuolistereotypioihin. Ei ole mitään moninaista tai suvaitsevaista siinä, että nuorista tehdään elinikäisiä potilaita, jotka ovat menettäneet seksuaalisen toimintakykynsä ja lisääntymiskykynsä. Nyt on toistunut jo tämä teidän sanomanne ja toisekseen tämä nyt ei ihan tässä aiheessa pysy. Tässä keskustellaan nyt tästä valtuustoaloitteen sisällöstä ja siitä, että hyväksytään se vaatii. Ja olkaa hyvä ja jatkakaa. Ja kiitos. No niin, siinäpä se oli. Niin, tässähän tämä puheenjohtaja aluksi toivoi tämmöistä uutta, mitä ei ole vielä tuotu esille. Ja mun käsittääkseni sä tuossa nyt tässä toisessa puheessa toit uudenlaista näkökulmaa esille. Eli sä toteutit siis sen toiveen, mitä se pyysi. Joo, siis mä tässä puheessa nyt totean sen, että tämä sukupuoliahdistusta kokevien nuorten määrä, jotka hakeutuu sukupuoliklinikoille, niin se on 10-kertaistunut
noin 10 vuoden aikana. Ja se potilasjoukko on myös muuttunut. Ja nyt sitten mä pohdin sitä, että miksi se potilasmäärä on 10-kertaistunut. Ja mä sanoin, että se johtuu siitä tutkimusten mukaan, että media on antanut tälle asialle julkisuutta ja sosiaalinen media on siellä on valtavasti tätä koskevaa aineistoa. Ja tästä mä päättelen, että tämmöinen, jos me tuodaan varhaiskasvatukseen ja perusopetukseen tällaista sukupuoliopetusta, joka kyseenalaistaa sen lapsen sukupuoli-identiteetin, niin se vaan lisää sitten entisestään tätä joukkoa, siis 10-kertaistunutta joukkoa nuoria, jotka on sukupuolihämmentyneitä. Ja mun logiikka on silloin se, että tällaista opetusta ei pitäisi antaa. Me ei pitäisi luoda tätä ongelmaa, koska nyt me käsitellään sellaista, meidän tämä terveysjärjestelmä ja nuorisopsykiatria joutuu nyt käsittelemään sellaista ongelmaa, joka me luodaan osittain meidän koulujen terveyskasvatuksessa ja sukupuoli- ja seksuaalikasvatuksessa. Eli tämä on semmoista, mun mielestä hyvin keskeinen asia. Eli että tämmöistä Setan kaltaisia järjestöjä pitäisi käyttää, koska se vaan lisää sitä taakkaa, mikä kohdistuu meidän nuorisopsykiatrian poliklinikoihin, joiden potilasmäärä on 10-kertaistunut, ja sitten sen lisäksi tietenkin näiden nuorten hämmennys ja se, että heitä ohjataan nyt sitten vielä näihin hoitoihin, niin sehän on tragedia. Ja sitten mä totean toisin sanoen sitä, että jos meillä on tyttö, joka identifioituu pojaksi, meidän pitäisi hyväksyä, että hän vaan nyt on sellainen tyttö, joka identifioituu pojaksi, hän on poikatyttö, annetaan hänen olla ihan rauhassa. Sitten murrosiän kehityksen myötä useimmat näistä sitten identifioituu ja kokee voivansa elää sopusoinnussa niin kuin oman kehonsa kanssa ja heistä tulee äitejä, onnellisia äitejä, jotka on edelleen niin kuin tämmöisiä poikatyttöjä, siis äiteinäkin, että ne osaa, mikä merkitsee, että he on hyviä äitejä niille pojille ja tykkää pelata heidän kanssaan jalkapalloa ja on kiinnostunut niistä asioista, mistä heidän poikansa on kiinnostunut. Siinä ei ole mitään, ei hänen tarvitse muuttua pojaksi ja menettää sitä äitiyttään, eikä meidän tule antaa hänelle sitä väärää käsitystä, että hän on syntynyt väärään kehoon. Eikä hän tarvitse mitään lääketieteellistä sukupuolen korjausta. Koko tämä ajatus, että hänen kehossa olisi jotakin vialla, se tulee ulkoa päin. Se tulee juuri tästä meidän osittain tästä meidän vääristyneestä siis sukupuoli- ja seksuaalikasvatuksesta, joka on myös terveysopin oppikirjassa, ja sitä kouluvierailut vain edistää tätä hämmennystä. Sen tähden, niin mä sanon, että on väärin luoda hänelle illuusio, että hän voi muuttua pojaksi, koska tiedämme se olevan mahdotonta. Ja mun mielestä on äärimmäisen keskeinen asia nyt itse käsiteltävän asian kannalta. Tietysti ongelma on nyt se, että mä joudun tuossa, kun mulla on 3 minuuttia aikaa, aika lailla tiivistämään, ja mä en sitä voinut monipolvisesti selittää. Sitten tässä tulee se lisäongelma, että sukupuoliohjelmatuksen taustalla, minkä mä toin esille, että siellä vaikuttaa myös mielenterveysongelmia ja myös seksuaalisoitu väkivalta, niin kuin mullehan... Kun mä käsittelin tätä joskus yliopistolla tätä kysymystä, niin joku kertoi mulle Jyväskylästä semmoisen tapauksen, että kun tyttö identifioitui pojaksi, halusi muuttua pojaksi ja hän kertoi siitä vanhemmille ja vanhemmat miettii, mistä se johtuu ja keskustelee sen tytön kanssa ja lopulta se tyttö kertoi, että kun yksi poika käyttää häntä seksuaalisesti hyväksi koulussa, hän haluaisi muuttua pojaksi, jotta hän olisi turvassa seksuaaliselta ahdistelulta. Ja nyt sitten vanhemmat sitten siirsi hänet toiseen kouluun, jossa hän sitten oli turvassa seksuaaliselta ahdistelulta, niin sen jälkeen hän oli onnellinen tyttö. Mutta sitten jos Seta olisi tullut siihen kouluun ja opettanut sille tytölle, okei, sä oot ahdistunut tyttönä, no sun kannattaakin mennä hormonihoitoihin ja leikkauksiin, niin sitten susta tulee onnellinen poika tai mies. Ei hänestä koskaan tulisi niin kuin miestä. Ei hän koskaan pysty saamaan niin kuin miehen sukupuoliominaisuuksia. Hän voi saada jotakin muutettua ilmiasua vähän sinne suuntaan, mutta hän olisi silloin menettänyt sen niin kuin äitiytensä mahdollisuuden ja sen naiseuden mahdollisuuden, koska hänen ongelmahansa ei ollut se naiseus, vaan se seksuaalinen väkivalta, mikä hänen kohdistettiin. Joten tällaisten nuorten, ja sitten otan, kun yleensä meidän vastustajat sanoo, että meidän pitäisi opettaa sukupuolista moninaisuutta, niin mä sanon, että ei tämä opetus mitään sukupuolista moninaisuutta lisää, että päinvastoin. Sehän vähentää sukupuolista moninaisuutta, jos nuoria kemiallisesti ja kirurgisesti kastroidaan sen tähden, että he ei mahdu jäykkiin sukupuolistereotypioihin. Että siis ei siinä ole mitään moninaista ja suvaitsevaista, että nuorista tehdään elinikäisiä potilaita.
jotka on menettänyt seksuaalisen toimintakykynsä ja lisääntymiskykynsä. Eli mun mielestä on niin kuin aivan niin kuin asian ytimessä. Tietysti täytyy myöntää, että mä oon aika lailla tiivistänyt sen tuossa, ja ehkä sitten puheenjohtajalle oli vaikea ymmärtää sitä yhteyttä, että mun olisi pitänyt ehkä pystyä jotenkin se vahvemmin tuomaan esille, mutta mä kuvittelin, että se on niin kuin aika itsestäänselvä. Joo, mutta pointti on se, että se oli nimenomaan keskiössä sen aloitteen kannalta tuo, mitä sä toit esille, ja sitähän se vähän kritisoi tämä puheenjohtaja siinä, ja sitten se oli myös uutta näkökulmaa, eli mitään syytä tuolle keskeytykselle, ei niin kuin tämmöistä järkevää syytä kyllä ollut, ei ainakaan niitä, mitä hän esitti. Joo, siis ei ollut mitään perusteita itse asiassa, ja että se oli hyvin harmillinen keskeytys, koska sitten siihen meni niin paljon aikaa myöskin, että mä en ehtinyt viedä tätä argumenttia loppuun saakka, koska sitten hän piti kuitenkin tiukasti siitä aikarajasta kiinni, että siinä meni varmasti niin kuin parikymmentä sekuntia siinä hänen huomautuksessaan, ja jolloin mä en pystynyt viemään sitä argumenttia loogisesti loppuun saakka. Mutta tämähän heijastaa mun mielestä nimenomaan nyt sitä henkeä, mikä meillä on tässä otsikossakin, me kysytään, että saako tätä kertoa kaupunginvaltuustossa, että setaa vahingoittaa lapsia. Niin eihän sitä niin kuin suoraan kukaan siellä kiellä sillä lailla, mutta siis tämä toiminta, miten ne toimii tällä tietyllä tavalla tunneperäisesti ja sillä lailla, että ei älyllisillä vasta-argumenteilla, vaan katkotaan toisen puhetta ja sitten mitä sillä kulisseessa on muuta niin kuin tapahtunut, yritetty estää puhumista jollakin tavalla ja niin poispäin. Niin tämä on se pointti myös tässä, että miten nämä, jotka puolustaa tätä setan toimintaa, että heiltä oikeasti puuttuu niin kuin älylliset argumentit sen heidän näkemyksen puolesta ja semmoinen niin kuin hyvä kritiikki tätä vastaan, mitä te esititte esimerkiksi, niin eihän he esittänyt semmoista niin kuin perusteltua kritiikkiä sitä vastaan. Joo, ei se tullut mitään niin kuin järkiargumentteja. Ja siinä saattaa myös olla sellainen näkökulma, että nythän se, mitä mä sanoin, niin sehän paljasti, että tällainen opetus on itse asiassa ihmisoikeusrikos, koska sen avulla nuoria ohjataan niin kuin näihin hormonihoitoihin ja leikkauksiin, tai ensinnäkin sukupuolihämmennyksiin ja toiseksi sen perusteella näihin hormonihoitoihin ja leikkauksiin, jotka on osoittautunut pettymykseksi itse näille nuorisopsykiatreille. Niistähän on luovuttiin nyt Britanniassa ja Suomessakin palko suhtautui niin hyvin kriittisesti, että se, joka siihen niin uskoo, on niin kuin mä sanoin, nämä poliittiset toimijat, niin kuin Vasemmistoliitto, Vihreät ja sitten SETA on siis, ja nyt tietysti tätä näkökulmaa, tämä näkökulmahan palvelee lääkejättejä, koska tietysti lääkejätit saa rahaa siitä, kun nämä on kalliita nämä hormonisalpaushoidot. Ja sitten muuntohormonien avulla ja erityisesti leikkausten avulla, niin näistä lapsista tehdään elinikäisiä potilaita, eli ne sitten syö loppuillekäänsä lääkkeitä. Ja on siis niin kuin lääkejättien kannaltahan se on tuottava bisnes, ja sen tähden ne antaa rahaa näille transjärjestöille, jotka taas ohjaa potilaita heidän klinikoille, niin kuin sä erityisesti Amerikassa on siis yli 50 klinikkaa, jotka tekee näitä. Siellä ne on hyvin kalliita nämä hoidot. Siis, että, niin kuin tässä kuuluisa Scott Nugent, niin hänen esimerkiksi sukupuolenkorjausleikkauksensa maksoi yhteensä $1,000,000, koska siis nehän epäonnistui. Niitä jouduttiin 6 kertaa korjaamaan. Eikä ne vieläkään ole siis kunnossa. Siis, että hän on niin kuin, hän saa jatkuvasti infektioita ja niin edelleen. Mutta siis pointti on se, että lääkejätit on tuki sitä tutkimusta, sitä hollantilaista tutkimusta, jos oli ne lopulta 55, josta yksi kuoli siinä kokeissa. Siis ajatelkaa, mikä hurja juttu, että sit silti semmoista lääkettä aletaan sitten laajemmin käyttää. Ja sitä on yritetty erilaisissa niin kuin osoittaa, että siitä olisi jotakin hyötyä, mutta että käytännössä ne on aika semmoisia tekemällä tehtyjä tutkimusasetelmia, jossa ne yrittää saada näkyviin, niin kuin ikään kuin niistä olisi jotakin
yleensä hyvin lyhytaikaista hyötyä siis. Joo. Katsotaanpa sitten muutamia kommentteja, joita toiset henkilöt esitti täällä kokouksessa. Ne on mielenkiintoisia mun mielestä. Esimerkiksi kokoomuksen Sinuhe Wallinheimoni toivoi, että valtuustossa paneuduttaisiin yhtä pontevasti oikeaan ongelmiin. Ja hän totesi suoraan, että kumpa tämä kaikki tarmo käytettäisiin vaikka siihen, miten saadaan Jyväskylän talouskuntoon ja elinvoimakasvuun, hän sanoi. Mutta mun mielestä tässä nyt tulee esille se, että tämä Wallinheimo ei näytä ymmärtävää oikeasti ollenkaan tämän asian tärkeyttä ja sitä, että nyt on kyse lasten ja nuorten terveydestä ja hyvinvoinnista ja siitä tulitte huolissaan. Ja koska Wallinheimo ei näytä ollenkaan käsittävää sitä, niin se pitää sitä tämmöisenä epäolennaisena asiana edes käsitellä. Niin tämä on vain käsittämättömän ihmeellinen kommentti. Ja muistetaanpa nyt, mitä se Anna Nurmi, kokoomuksen edustaja, sanoi. Hänhän sanoi, että tämä sateenkaarilasten niin terveys ja hyvinvointi on, niin sen pitäisi olla se pääasia ja niin koko tämän keskustelun keskiössä. Nimenomaan, niin Wallinheimolla on täysin päinvastainen näkemys siihen. Musta tuntuu, että hän ei nyt ymmärrä yhtään, että mistä oikeasti on kyse tässä koko asiassa. Joo, koska meidän argumentin ytimessä on nimenomaan tämä sateenkaarilasten hyvinvointi ja terveys ja sen turvaaminen ja se, ettei heitä johdeta harhaan eikä sellaisiin elämän ratkaisuihin, jotka on peruuttamattomia, korjaamattomia ja joita he sitten katuu ja suuren loppuelämänsä. Ja nyt sitten ensinnäkin Wallinheimo sanoi, että saataisiin elinvoima kasvuun. Miten me saadaan elinvoimaa sillä, että me kastroidaan nuoria kemiallisesti ja kirurgisesti? Siis sehän on niin, niin elinvoiman vastainen toimenpide kuin voi olla. Ja talouskuntoon, tajuus Wallinheimo, miten kallista tämä on. Antaa näitä turhia ja haitallisia hoitoja nuorille, joita sitten joudutaan hoitamaan loppuelämä. Sen sijaan, että niillä olisi terve keho ennen tätä ja ilman tätä. Ja niiden ongelmat ratkeaisi useimmiten normaalin murrosian kehityksen myötä. Niin tosiaan Wallinheimo ei ole siis tähän asiaan paneutunut ollenkaan. Eikä me voida mitata yhden lapsen kärsimystä rahalla. Me ei voida niin kuin tällä tavalla alkaa tarkastella lapsen ahdistusta ja kärsimystä. Kyllä. No sitten esimerkiksi vihreiden edustaja Meri Lumela totesi, että mielenkiintoista, että opetuksen pitäisi olla ideologiasta vapaata, mutta kuitenkin Kaisa Karedevin ideologian mukaista. Mutta itse asiassa tämä Kaisa Karedevin, joka oli tämän aloitteen niin kuin perustaja, mun käsittääkseni, niin hänenhän, ja niin kuin sinunkin ja meidän kristittyjen niin kuin näkemyshän perustuu niin kuin tämmöisille biologisille tosiasioille, tieteellisille faktoille siitä, mikä ihminen on ja mikä on niin kuin ihmisen sukupuoli. Sukupuolihan on niin kuin tieteen valossa kaksi, mies ja nainen. Ja sitten jos ruvetaan väittää jotakin muuta, niin silloinhan liivutaan nimenomaan ideologiaan. Eli tämä, mitä tässä tämä vihreän Meri Lumela toteaa, niin tämä on hyvin ideologinen väite, eikä niin vastaa niin tieteellisiä tosiasioita. Joo, ja tuossa noissa mun puheenvuoroissa ja siinäkin puheenvuorossa, joka keskeytettiin, niin minä yritin juuri osoittaa ja lyhyesti referoida sitä ihan viimeaikaista tutkimusta, joka osoittaa, että tämä setan edustama lähestymistapa on nuorten terveydelle vahingollinen, koska se synnyttää heissä tätä sukupuoliahdistusta ja sitten ohjaa näitä sukupuoliahdistuneita nuoria sellaisiin hormonihoitoihin ja leikkauksiin, jotka lopullisesti sitten turmelee heidän seksuaalisen toimintakykynsä ja lisääntymiskykynsä. Eli tässä ei ole kysymys ideologiasta, tämä on tutkimusperäistä. Ja niin kuin mä myös viittasin jopa siihen asiantuntijapaneeliin, joka toimii sosiaali- ja terveysministeriön yhteydessä, eli palveluvalikoimaneuvostoon. Ja heidän, ja he on niin kuin tämän alan tutkijoita ja asiantuntijoita. Eli siis tässä mielessä tämä ei nyt ole ollut mun mielestä perusteltu tämä väite. Ja sitten tämä Anna Nurmi kokoomuksesta kävi kiittämässä koko valtuustoryhmänsä puolesta valtuustoa. Aloitteeseen annettua vastausta ja terotti, että kyse ei ole ideologiasta ensinkään. Ja sitten hän totesi suoraan, että sukupuolten moninaisuus ei ole ideologia. Seksuaalinen tasavertaisuus
ei ole ideologia, mutta nimenomaan jos väitetään, että sukupuolia on enemmän kuin kaksi, niin se perustuu puhtaasti ideologiaan eikä tieteellisiin tosiasioihin. Joo, ja tässä on nyt juuri mielenkiintoista, siis nyt jos mä ajatellaan siis sitä valtuuston puheenjohtajan päätöstä keskeyttää minut ja väittää, että se mitä mä puhuin ei kuulu asiaan. Ja mä vastasin juuri näihin argumentteihin, koska he väittää, että heidän näkemyksensä ei ole ideologia, mutta mä pyrin osoittamaan tutkimusten valossa se nimenomaan on. Sillä ei ole tutkimukselliset perustaa sille lähestymistavalle, vaan se lähtökohta on ideologinen. Kyllä, nimenomaan. Ja sitten tässä keskisuomalaisen artikkelista, mistä tämä on siteerattu, niin siinä sitten todettiin tässä näin, että osa sieltä niin kuin porukasta on pohtinut, että pitäisikö kokousten suora videointi lopettaa, jotta ei olisi yleisöä, jolle puheita pidetään. Ja ehdotuksia tuli myös siitä, ettei keskisuomalaisen tulisi kirjoittaa asiasta. Niin tämä on mun mielestä aivan käsittämätöntä ja sillä lailla epädemokraattista ja tämmöistä sananvapauden niin kuin vaientamista. Ja mun mielestä tällä ei toimita justiinsa semmoisissa niin kuin yhteisöissä, jossa ei ole niin kuin järkiargumentteja sen oman näkemyksen puolesta, niin silloin se kritiikki pitää vain yrittää hiljentää. Sitä ei haluta niin kuin antaa yleisölle, vaan hiljennetään se. Täällä ei ole mitään nähtävää eikä kuultavaa. Joo, tässä on se juuri, että kun valtamediathan koko ajan julistaa tätä ideologiaa, nythän oli just, oliko asenti Iltalehti vai? Oli just taas artikkeli, miten tässä etän kouluvierailut on tämmöisiä keskustelevia ja siellä niin kuin kaikki saa vapaasti olla sitä, mitä ne on ja niin edelleen. Eli heti siellä aletaan heti tämän tyyppinen niin kuin valkopesu. Eli tavallinen ihminen ei saa tätä infoa valtamedioiden kautta ja nyt kun ne vois saada sitä esimerkiksi nyt vaikka valtuustokeskustelun kautta, niin sekin halutaan estää, sekin halutaan sensuroida, siis ensinnäkin katkomalla siis puheita, joiden katkominen on sikäli ongelmallista, että kun sulla on niin kuin argumentti, ja ne asiat niin kuin loogisesti seuraa toisistaan, ne liittyy toisiinsa, ja sitten kun sitä katkotaan, niin se hajoaa, ja se kuulija ei pysty muodostamaan sitä kokonaiskuvaa, mikä pyritään antamaan, ja sitten se, että tämä estettäisiin sitä, että ihmiset ei saisi tätä tietoa, niin se kertoo juuri itse asiassa näiden ihmisten epätoivosta, koska tämä sukupuoli-ideologia on niin kuin alkanut romahtaa maailmasta. Sen väärinkäytökset on tullut ilmeisiksi. Ja äskettäin on tapahtunut sellainen tietovuoto, että näiden sukupuolihormonia ja leikkaushoitoja antavien lääkärien keskinäisestä niin kuin viestinnästä, jossa he siellä tiedostaa näiden hoitojen vaarat, mutta niitä ei anneta tavalliselle yleisölle, niitä ei haluta antaa, se halutaan estää. Kyllä. No joo, onko sulla tuosta kokouksesta nyt vielä sitten jonkunlainen loppukaneetti tässä tuota? No siis loppukaneetti on siis se, että taas kerran syntyi sellainen tilanne, jossa meitä haluttiin niin kuin kaikin tavoin vaientaa ja estää tuomasta sitä tieteellistä informaatiota, jonka valossa se opetus, itse asiassa kyllä mitä on jo meidän terveysopin oppikirjoissa tälläkin hetkellä ja mitä sieltä vielä niin kuin painottaa, että sen valossa tällainen opetus on itse asiassa nuorille vahingollista ja erityisesti sateenkaarinuorille vahingollista, koska juuri sukupuoliahdistuneet nuoret tämän väärän opetuksen tuottaman illuusion vaikutuksesta sitten ohjautuu sellaisia hormonihoitoja ja leikkauksia, jotka tuhoaa heidän seksuaalisen toimintakykynsä ja lisääntymiskykynsä. Ja me tiedetään sitten, että lopulta niin kuin sukupuolikorjausleikkauksen kokeneiden ihmisten niin kuin itsemurhakuolleisuus niin kuin 10-20 vuoden päästä on 20-kertainen tai 19-kertainen muuhun väestöön verrattuna. Eli siis sitten tulee nämä tragediat, niin kuin Scott Nugentkin kertoo, että ne kivut niiden epäonnistuneiden leikkauksen seurauksena oli niin hirveitä, että hän kokki, että ainoa keino olisi tappaa itsensä, mutta koska hänellä oli lapsia, niin hän sanoi, että hänen täytyy jaksaa ja yrittää kestää. Eli silloin nämä pahimmat leikkausten epäonnistumiset sitten ajetaan niin kuin käytännössä itse murhaan niiden kipujen kautta. Ja myöskin meillä on toinen esimerkki Hollannista, joka on siis tämmöinen tyttö, joka vaihtoi sukupuolensa
mieheksi ja otti hormonihoidot ja sitten hän lopulta alkoi vihata sitä. Hän oli ollut kaunis nainen, hänestä tuli ruma mies. Hän sai sitten eutanasian Hollannissa. Eli nämä inhimillisiä tragedioita. Meille ei ole oikeutta johtaa nuoria tällaiseen harhaan. Käsitykseen, joka tuhoaa heidän elämänsä. Tämä on ihmisoikeusrikos, tämä on rikos ihmisyyttä vastaan. Ja me ei voida vaieta siitä. Ja se, että valtuusto toinen puoli yrittää vaientaa meidät ja syyllistää meidät siitä, että me puhutaan siitä ja väittää, että tämä on epäolennaista, niin se hei jotenkin ymmärrä, että tämä on aivan ytimessä. Tämä on aivan koko niin kuin ihmisoikeustaistelun ytimessä. Ja me ei voida koskaan tästä perääntyä. Kyllä. Ja sitten mä vielä mainostan tässä tätä, että Tapio on EU-vaaliehdokkana nytten tänä kesänä, niin kerroko hieman vielä tästä ehdokkuudesta? Joo, siis EUhan on nyt kehittymässä yhä epädemokraattisemmaksi järjestelmäksi, joka itse asiassa myös ajaa juuri tätä haitallista sukupuoli- ja seksuaali-ideologiaa ja kaventaa sananvapautta. Kun me käsiteltiin siinä videossa digipalvelusäädöksestä, eli EU vetoaa näihin epämääräisiin vihapuhelakeihin, joita voidaan käyttää mielivaltaisesti, ja on luonut sen lisäksi vielä tämmöisen haitallisen puheenluokan, joka on vielä mielivaltaisemmin määriteltävissä. Eli me täytyy taistella tätä EUn epädemokraattista järjestelmää vastaan ja sen ajamaa, siis itse asiassa EUhan on liittoutunut tämän maailman talousfoorumin suuren uudelleenkäynnistyksen ohjelman kanssa, jossa se käyttää niin kuin erilaisia keinoja yhä enemmän alistaakseen tavallisen ihmisen tarkempaa valvontaa, ohjaukseen ja rajoittaakseen kansalaisoikeuksia. Ja tähän liittyy myös sitten, että EU kannattaa sitä uutta maailman terveysjärjestön pandemian sopimusta ja uusia kansainvälisiä terveyssääntöjä, jotka on sitten, joita voidaan käyttää meidän itse asiassa orjuuttamiseen, siinä mielessä orjuuttamiseen, että meiltä viedään tätä demokraattista vapautta. Eli tämmöisillä teemoilla EU-parlamenttiin. Joo, kyllä. No tässä todetaan, että postasin Tapion pitämään puheen TikTokiin, toivottavasti en tehnyt väärin. No et sä väärin tehnyt, ja mäkin kehotan jakamaan mun tällä YouTube-sivulla siellä videoissa on uusimpana videona sen niminen video, kun Tapio Puolimatka kritisoi sukupuoliopetusta Jyväskylän kaupungin valtuustossa. Ja se on reilu 6 minuutin video, jossa on nuo kummakki Tapion puheet yhdistetty. Niin se on semmoinen hyvin hyvä kiteytys tästä Tapion niin kuin esittämästä, niin kannattaa jakaa sitä videota. Siinä se tulee tosi hyvin esille tämä Tapion asia hyvin, hyvin kiteytetysti. Joo, mitä enemmän jaatte, niin sitä kiitollisempi ollaan siis ilman muuta. Me halutaan, että tämä tieto menee ihmisille. Ja tuossahan mun puheessa on se ongelma, että niissä on aika tiivistetysti ne asiat. Että se on hyvä, jos ihmiset voi kuunnella vaikka toisen kerran ja sitten saada paremman kuvan siitä, mitä mä oikeasti siinä pyrin sanomaan. Lapsille ja nuorille voidaan luoda ongelmia. Tätä olen kohdannut työssäni lasten ja nuorten parissa. Hienoa, että pidätte näitä asioita esillä. Meillä on kokemusta siitä, että voi erityisesti tyttöjen parissa voi kehittyä tällaiseen sosiaaliseen tartuntaan perustuvia niin kuin joukkoilmiöitä. Niin kuin tämä on tämä sukupuoliahdistuskin aika lailla, koska nythän 90% suomalaisille sukupuoliklinikoille tulevista sukupuoliahdistuneista nuorista niin on tyttöjä. Et se potilasjoukko siis on muuttunut. Et se on nykyään tyttöjä, jotka on niin kuin varhaismurrosiässä ehkä aika yhtäkkisesti alkanut kokea, että he onkin poikia. Ja se yhtäkkinen, ja siihen liittyy usein tämmöistä niin kuin sosiaalisen median vaikutusta, kaveripiirin vaikutusta, medioiden uutisointia ja myös tietysti kouluopetuksen. Tämän, sikäli kun kouluopetus on epäkriittistä ja opettaa tätä ideologiaa epäkriittisesti, niin sekin palvelee tämän joukkoilmiön syntymistä ja
ja se on yksinkertaisesti vaarallinen sikäli nuorille, että se voi hämmentää heitä ja vaarantaa sitä heidän tasapainosta kehitystä. Että meidän tulisi tarjota lapsille kasvurauha, niin kuin tuo sanoo tuo professori Riitta-Kerttu Kaltiala, joka on hoitanut 500 tämmöistä sukupuoliarvoisuutta nuorta Tampereen yliopistollisen keskussairaalan sukupuoliklinikalla. Ja hän vastustaa myös sitä, mitä nyt taas vasemmisto ja vihreät ajaa, että nuorille pitäisi antaa oikeus vaihtaa juridinen sukupuolensa, koska hän sanoo, että se juridisen sukupuolen vaihtos vaikuttaa siihen nuoreen niin kuin psyykkisesti, että vaikka se muuten sitten voisikin lähteä ulos siitä murros- ja normaalin kehityksen seuraksi, mutta kun se on vaihtanut nimensä ja juridisen sukupuolensa, niin se niin kuin tavallaan ehdollistaa ja vie häntä sitten ja ikään kuin lukitsee häntä siihen identiteettiin ja se tulee vaikeammaksi luopua siitä, vaikka hän haluaisikin. Koska pedofilialle ryhdytään antamaan Suomessa kasvoja? No nythän pedofiliaa tai pedoseksuaalisuutta, niin mä laitoin itse asiassa eilen just tuonne oikeaan mediaan sellaisen artikkelin kuin nimeltä muistaakseni näin, että pedoseksuaalisiin fantasioihin perustuva seksuaalikasvatus. Ja siellä mä kuvaan nyt sitä, mitä me käsiteltiin edellisessä videossa itse asiassa yksityiskohtaisesti Tonin kanssa. Niin, eli siinähän sitä edellisestä videosta näkee tietysti paremmin vielä, mutta myöskin siinä artikkelissa samat asiat. Että nyt on paljastunut Saksassa Hildesheimin tutkimuksessa, että tämmöinen pedoseksuaaliverkosto on hyvin pitkälle niin kuin linnoittautunut yliopistoon ja akateemisiin piireihin. Ja sieltä käsin ne ohjaa myös seksuaalikasvatusta. Samalla kun Saksassa he siis ihan kohdisti massiivista väkivaltaa lapsiin, joiden sijaisvanhempina he toi. Ja he sitten tähän seksuaalikasvatuksen sisältöön on ujuttanut sellaista sisältöä, joka ikään kuin valmistaa nuoria seksuaaliseen hyväksikäyttöön, koska se luo heille taas se väärän illuusion, että se seksuaalinen holtiton, rajaton vapaus on se oikea lähestymistapa. Moniko noista valtuustoihmisistä on kasvatettu tuollaiseen ideologiaan tai on kasvattanut lapsensa? No nyt siis täytyy ymmärtää, että tuolla poliittisessa maailmassa niin ihmiset on aika lailla tietyllä tavalla lukittuja niihin puolueohjelmiin. Et nyt kun esimerkiksi Vasemmistoliiton ja Vihreiden puolueohjelmissa on jo tämä sukupuoli-ideologia. Tietenkin se on myös sosiaalidemokratiassa siis sisäänrakennettu aika vahvasti. Sitähän Marinin hallitushan toi niin kuin tämän intersektionaalisen feminismin ideologian myöskin tasa-arvo-ohjelmaan. Ja tämä intersektionaalinen feminismi, niin sehän lähtee juuri tämmöisestä identiteettipolitiikasta. Ja nyt niin kuin poliittiset toimijat, se nyt niin kuin vaikka oli ne missä tahansa, niin ne joutuu jotenkin, ne ei ole semmoisia ihmisiä, jotka, jos on joku valtuustopuhe, että ne oikeasti miettisivät, että onko tuo nyt järkevää, mitä tuo sanoo, vaan ne miettii enemmän, että mitä poliittisia seurauksia siitä on, jos mä äänestän ja kannatan tuota. Ja silloin tietysti, jos nyt vaikka joku vasemmistolainen tai sosiaalidemokraatti tai vihreiden edustaja äänestäisi meidän esityksen puolesta, niin siitähän tulisi kauhea niin kuin semmoinen, siitä tehtäisi iso haloo, siis sen poliittinen ura loppuisi siihen todennäköisesti, koska siis se, eihän sitä hyväksyttäisi siellä puolueessa. Sen tähden siitä on melkein niin kuin ihan turha odottaa, että siellä kukaan koskaan millään tavalla niin kuin muuttaisi käsitystä meidän puheiden vaikutuksesta. Että se vaan täytyy hyväksyä, että ne on aika lailla lukittuja siihen. Ja sitten ne tietysti haluaa poistaa sen videoinnin sen tähden, kun ne tietysti ymmärtää, että me ymmärretään se, että heihin ei pysty vaikuttamaan, minkälaiset järkiargumentit. Niin sitten se ongelma on lähinnä, että me voidaan vaikuttaa heihinkin vaan suuren yleisön kautta. Että jos suuren yleisön kanta muuttuu, sitten hekin joutuu muuttamaan, koska he haluaa saada ääniä. Kyllä. Kysymys, onko Tapio katsonut kun Junes toi Oulussa esikoto-hankkeen hullutta esiin, urapoliitikot kitisee joka tapauksessa riippumatta siitä, miten joku tuo hullut hankkeet esille?
Nyt tuosta mä en ole ihan varma, mitä on esikotohanke siis. Että... Joo, ei kerro mullekaan kyllä yhtään. Mä tiedän siis Junes Lokan siis, että hän oli yksi niistä ensimmäisiä, jotka paljasti sen semmoisen Suomeenkin tulleen ilmiön, että tämmöiset jengit käyttää nuoria tyttöjä seksuaalisesti hyväkseen. Siis sehän on niin kuin laaja eurooppalainen ilmiö. Ja se liittyy tähän seksuaalikasvatuksen ongelmaan, koska siis se seksuaalikasvatus, joka vie nuorilta uskon avioliittomoraaliin, niin se altistaa nuoret seksuaaliselle hyväksikäytölle. Eli siinä mielessä se on. Ja Junes Lokka sinänsä on tuttu, mutta ihan tarkalleen mä en tiedä, mitä tuo tarkoittaa tuo kysymys. Okei. Miksi lääkärit, jotka asiasta tietävät, ovat hiljaa? Niiden pitäisi tuoda vakavat terveysriskit julkisuuteen. Missä vastuu ja järki? No siinä on kysymys siitä hinnasta, minkä lääkärit joutuisi maksamaan, jos ne toistan julki. Kyllähän tuo jotkut lääkärit. Nyt esimerkiksi, niin kuin mä mainitsin, Riitta-Kerttu Kaltiala. Professori Riitta-Kerttu Kaltiala. Hänhän on Suomen yksi ihan johtavia asiantuntijoita tällä alalla. Hän tuo kyllä esille ongelmat. Ja sen tähden Suomen nyt tämä virallinen hoitosuositus on yksi maailman parhaita, mitä on. Siis, että sehän on paljon parempi kuin amerikkalainen tilanne. Amerikassa on täysin villitilanne juuri sen tähden, että siellä se lääketeollisuus ja lääkejätit ja niiden rahat ohjaa tietysti aika lailla lääkärien käyttäytymistä, koska ei halua menettää virkaansa, ei halua menettää lääkärioikeuksiaan, ei halua menettää niitä rahoja, mitä he saa. Siis tietysti kun ajattelet, siellä on paljon semmoisia tragedioita. Yksi äiti, jolla oli autistinen lapsi, ja joka sitten ohjatti ihan parin psykiatrikäynnin jälkeen niin sukupuolenkorjausleikkaukseen, vaikka se tämä tyttö oli 9-vuotiaan tasolla, siis henkisesti äidin mukaan. Äidille hirveä tragedia ja äiti hyökkäsi sitten niitä vastaan, mutta käytännössä musta näyttää siltä, että se äitihän oli yliopistolla töissä, mutta se menetti sen virkansa sen takia, kun se yritti puolustaa sitä tytärtään. Ja se oli ihan liian myöhäistä, sillä ihan luotiin sitten kauhean terveysongelma sen autismin ongelman lisäksi. Tämä on se tragedia, tämä osuu kaikkein heikoimpiin meidän yhteiskunnassa ja siksi se on musta niin kohtuutonta ja melkein niin kuin järkyttävää. Meidän valtuusto yrittää vaientaa meidät, kun me protestoidaan tätä lasten törkeää kaltoinkohtelua vastaan. Lääkärit hiljenee samasta syystä kuin tiesivät K-piikkienkin kohdalla olivat hiljaa, pelkäävät työpaikkojensa puolesta. Joo, ja Suomessa kierrotettiin lääkäreitä sen takia, että ne protestoi esimerkiksi lasten koronarokotuksia. Yleensä ne lääkärit, jotka protestoivat, on melkein kaikki eläkkeellä. Eli ne on turvassa siinä suhteessa. Eli tässä raha niin kuin ratkaisee aika lailla. Tässä on hirveän isot rahat pelissä. Ja tietenkin tämmöiset sukupuoliaalistuneet nuoret niin on lääkejäteille niin kuin rahasampoja, siis kahdella tavalla. Ne on rahasampoja sikäli tietysti niiden hoidottua rahaa, mutta vielä tärkeämpi, ne on ilmaisia K-henkilöitä. Koska nythän lääketeollisuus luo tämmöisen synteettisen sukupuolisuuden markkinoita. Eli ne kehittää niitä menetelmiä, että kuka tahansa meistä voi vähän joko feminisoida tai maskulinisoida ulkoasuaan, siis jollakin hormonihoidolla leikkauksella. Luoda itselle vähän niin kuin eksoottisemman ulkoasun. Tätä myydään niin kuin tämmöisille julkkiksille, jotka sitten kun niille on luotu tämmöinen vähän, niin, vaikka joku mies vähän feminisoitu sillä tavalla niin kuin eksoottisesti, niin se maksaa sitten suuren summan rahaa, koska sitten hänestä tulee kiinnostavampi niin kuin julkis. Eli sen tähden lääketeollisuus on kiinnostunut ja se haluaa pitää yllä tätä. Se haluaa ilmaisia koehenkilöitä. Mun tekisi mieli sanoa, ehkä minua ei pitäisi sanoa, mutta tämä on niin kuin moderni muoto Mengelen kokeita. Joo, sopii kysyä. Kukapa meistä ei olisi ollut murrosiässä myllerryksessä. Kasvuvaiheessa ei tunnu hyvältä aina hyvältä. Mieli ja keho on murroksessa. Sukupuolihoidot nuorille on ideologinen rikos. Nimenomaan, että nuoret, varhaismurrosikäiset nuoret, on myllerryksessä. Ja on helppo käyttää hyväksi sitä heidän
hämmennystä. Meidän pitäisi suojella heitä ja auttaa heitä niin kuin pääsemään, niin kuin tuossa todettiin Palkon suosituksessa, että aivot kehittyy aina 25 ikävuoteen asti. Ja silloin vasta lopullisesti ihminen pystyy niin kuin ajattelemaan nyansoidusta ja ajattelemaan asioita pitkällä tähtäimellä. Eli ei pitäisi oikeastaan sallia näitä sukupuolikorjaushoitoja alle 25-vuotiaalle. Venäjän ulkoministeriön tiedottaja Maria on sanonut, että Venäjä kutsuu tyttöjä tytöksi ja poikia pojiksi, eivätkä hyväksy kolmatta sukupuolta. No, Venäjä on joutunut siis oppimaan kantapään kautta, että tämmöiset sukupuoli- ja seksuaali-ideologiat on vaarallisia, koska bolshevikithan käytti näitä saadakseen alistettua kansat, hajotettua ydinperheen ja saadakseen ihmiset kollektiiviseen hallintaan, koska siis on helpompi hallita tehokkaasti ihmisiä, jotka on erotettu ydinperheestä, jotka on yksinäisiä, joilla on valtavia tunnetarpeita, jotka tunneterpaidensa täyttämiseksi ne käyttää propagandan luomia myyttien tuottamia tunteita. Ja sitten me myöskin, niin kuin me nähdään, että nämä poliitikot, jotka nyt sitten ajaa tätä ideologiaa, ne kokee olevansa kauhean hyviä ihmisiä, koska sitten he voi esittää, että he on niin kuin suvaitsevaisia ja niin kuin yhdenvertaisuuden kannattajia ja vapautta julistavia ja niin edelleen. Kun todellisuudessa he palvelee nuorten niin kuin henkistä ja fyysistä riistoa. SETA-hankkeiden edistäminen on lasten kruumaushankkeiden edistämistä. Kunnanvaltuutettuja ja kansanedustajia, jotka näitä kannattavat, kannattaisi kutsua kruumauksen edistäjiksi tai muuksi sellaiseksi puheenvuoroissa. Se on silleen, siis nyt huomasitte, että kun mä sanoin tämmöisen lauseen, että siis sukupuolista moninaisuutta ei edistä se, että nuoria kemiallisesti ja kirurgisesti kastroidaan, niin tämä oli jo liikaa puheenjohtajalle. Jos mä alkaisin sanoa, että tehän kruumaatte näitä nuoria ja niin edelleen, niin siis ymmärrättekö, siis se vaikeus on juuri se, että kun koko se tämän valtamedioiden ja myöskin näissä tämmöisissä, koko tässä kulttuurisessa ilmapiirissä on se pyrkimys vaientaa kaikki kritiikki tätä vastaan. Ja nyt tuossakin tilanteessa, niin jos mä alkaisin tuolla tavalla puhumaan, siis jos mä olisin tuonut vaikka esille sen yksinkertaisen tosiasian, että meidän koko seksuaalikasvatuksen perusta on pedoseksuaalien havaintoraportit, joita nämä seksuaalitutkijat on aktiivisesti hankkinut ja käyttänyt luodessaan käsitystä lapsen seksuaalisuudesta. Ja jos mä olisin siihen lisännyt, että hyväksyisitkö sellaisen käsityksen lapsen seksuaalisuudesta, hyväksyisitkö sellaisen käsityksen naisten seksuaalisuudesta, joka perustuu naisten raiskaajien havaintoraportteihin? Ja jos et hyväksy, niin miksi hyväksyt sellaisen käsityksen lapsen seksuaalisuudesta, joka perustuu lasten raiskaajien havaintoraportteihin? Jos mä olisin tämän sanonut, niin mä luulen, että olisi tullut vielä voimakkaampi reaktio, vaikka tämä on kaikki totta. Kyllä. Kysymys. Onko tämä sukupuoli-identiteetti-agenda hyväksikäyttöä lapsilla ja nuorilla vai älykkyysosamäärätesti aikuisille kehittyneille aivoille? Varmaan se on niin kuin molempia sillä tavalla, että kyllähän siis tervejärkinen ihminen, niin se pitäisi mun mielestä pystyä näkemään tämän läpi. Ja jos ei pysty, ei pysty näkemään, niin joko sitten on, voihan siinä olla joku tunne, tai semmoinen, mä luulen, että siinä on suurin vaikuttava voima on tämmöinen halu olla sosiaalisesti hyväksytty, koska siis tämä vastakanta on leimattu. Sitä syrjitään ja marginalisoitaan ja vaiennetaan ja niin ihminen haluaa kuulua siihen hyväksyttyjen joukkoon ja hyvien ihmisten joukkoon, koska jos sä kerrot näistä ongelmista, niin sua syytetään transfoobikoksi tai homofoobikoksi, eli keksitään tämmöisiä, tai salaliittoteoreetikoksi, keksitään erilaisia semmoisia leimaavia
niin kuin ilmaisuja, niin kuin siellä todettiin, että miksi meidän tarvitsee kuunnella tällaisia jorinoita. Ja kun olisi jorinoita, kun me kerrotaan niin kuin viimeaikaisen tutkimuksen tuloksia siitä, minkälaisia vaurioita lapsille ja nuorille tuotetaan tällä väärällä käsityksellä, jonka mukaan lapsi voisi syntyä väärään kehoon. Tuolla työpaikassa katselin opettajien toimintaa, kun olivat laskettelemassa lasten kanssa. Hyvin kyllä katsoivat lasten perään, ettei tulisi loukkaantumisia rinteessä. No varmastihan nämä onkin, opettajat on niin kuin siis huolissaan lasten terveydestä ja hyvinvoinnista. Eihän siitä ole kysekään. Ja tämmöisessä se tulee hyvin esille, missä niin kuin on, jokainen helposti ymmärtää, että nyt kun me katsotaan, että ne ei loukkaavu tulla rinteessä, niin me huolehditaan heidän hyvinvoinnista. Ja niin poispäin. Mutta sitten tässä sukupuolijutussahan on kyse siitä, että tämmöinen ideologia on saanut nyt meidän yhteiskunnan valtaansa, ja tämä ideologia on nyt vaarallista lapsille, mutta pointti on se, että kun se on saanut niin suuren osan valtaansa, ja sitä niin kuin tuodaan täältä korkealta tasolta tänne koulumaailmaan ja niin poispäin, että sitä ei tämmöiset tavalliset, jotka ei ole perehtynyt asioihin, niin osaa edes vastusta. Ne luulee, että he tekee hyvin ja on nyt lasten niin kuin hyvinvoinnin kannalla, kun he kannattaa näitä ideologisia sateenkaarioppeja. Niin, ei kuvittele. Uskon siihen propagandaan, että tämä luo niin kuin semmoisen suvaitsevaisen maailman, kun ei ikään kuin tunnusteta edes tosiasioita. Mulla on myös työstäni kokemus, kuinka seta iskee suoraan masentuneen ja kiusatun teinin hauraaseen psyykkeen. Joo, ja tämähän on nimenomaan näin, että näillä nuorilla, jotka on uhreja sitten, jotka joutuu tämän propagandan ja näiden illuusioiden uhriksi, niin niillä on usein mielenterveysongelmia, tai autismin kirjon ongelmia, tai ne saattaa olla koulukiusattuja, tai seksuaalisesti ahdisteltuja, tai niillä saattaa olla traumoja. Niin kuin yksi kanadalainen Kenneth Zucker, joka oli yksi johtava psykologi, joka hoiti sukupuoliahdistuneita nuoria, niin hänen vastaanotolleen tuli 9-vuotias, siis poikatyttö, tai siis tyttö, joka väitti olevansa poika. Ja sitten Kenneth Zuckerhan oli hyvin taitava siinä terapiassa. Ja hän sitten terapeuttisessa keskustelussa ja leikissä niin kävi ilmi, että miksi tyttö halusi identifioitua pojaksi. Ja kävi ilmi, että sen tytön äiti oli siis kuollut traagisesti silloin, kun tyttö oli 4-vuotias. Eli äidin poikaystävä oli murhannut sen äidin. Ja tyttö nyt, hän oli sijaisäiti, niin hän koko ajan hoki sille sijaisäidilleen, että sinä olet turvassa, mä oon poika, mä suojelen sua. Se trauma aiheutti sen, että hän halusi identifioitua pojaksi, jotta hän voisi suojella sijaisäitiä, ettei sitäkin tapettaisi. Jos me nyt ruvettaisiin kemiallisesti ja kirurgisesti kastroimaan tätä tyttöä, joka kärsii traumasta, sen sijaan, että me hoidettaisiin se trauma ja annettaisiin hänet kasvaa naiseksi ja äidiksi. Niin, jos me siis tehtäisiin hänestä lääketeollisuuden koekkaan, niin me toimittaisiin moraalisesti rikollisella tavalla. Tulee mietittyä, että millä nämä setan kannattajat ja perinteistä käsitystä vastustavat oikeuttaa oman näkemyksensä näiden tosiasioiden edessä? No mä itse tulkitsen näin, että esimerkiksi tämä valtuuston puheenjohtajan reaktio tuossa, niin se tavallaan niin kuin järjenvastainen reaktio, niin se perustuu siihen, että hän ei kestänyt niitä tosiasioita, tämä esite. Siis koska ne täytyy torjua kokonaan, ei niitä saa puhua täällä, ei ne liity asiaan mitenkään, koska ne aiheuttaa liian suuren semmoisen psyykkisen ristiriidan, koska niin kuin tällaiset ihmiset uskoo, että ne on hyviä ihmisiä ja suvaitsevaisia ihmisiä, kun ne kannattaa tätä ideologiaa ja sitä, että lapsille luodaan näitä harhaanjohtavia illuusioita. Ja sen tähden, että me tuodaan tosiasioita, niin ne tosiasiat tuottaa niille psyykkisen stressin ja toisaalta ne ei voi luopua niistä ideologioista, koska se tuhoaa heidän poliittisen uransa.
On järkyttävää, että Suomen lasten lapsuus on todella vaarassa. Kaikkien näiden järjettömien uusien opetusten avulla. Miksi lapset eivät saa kannatusta aivan normaaliin elämään? Olet ihan ok. Joo, ja tässä suhteessa kannattaisi katsoa se ihan äskettäinen Riitta Kerttu Kaltialan haastattelu, joka itse asiassa löytyy YouTubesta, professori Riitta Kerttu Kaltiala. Siellä hän sanoi, että jos meillä on poika, joka kokee itsensä tytöksi, siis tämmöinen feminiininen poika, niin annetaan hänen olla poika, joka kokee itsensä tytöksi, eikä yritetä muuttaa häntä tytöksi. Että kyllä se luonto hoitaa hänet sitten. Se luonto, kun hän tulee murrosikään, niin se luonto tekee hänet ja sukupuolihormonit tekee hänet tietoiseksi sitä, että hän oikeasti on poika. Ja ehkä hän on edelleenkin feminiininen poika, mutta hän on poika silti. Eikä se ole, niin kuin mä tuossa yritin todeta, että ei se ole mitään sukupuolen moninaisuutta, että me nämä ihmiset ja kun tehdään lisääntymiskyvyttömiksi ja seksuaalisesti toimintakyvyttömiksi. Ei se ole mitään moninaisuutta. Sehän tekee kaikista samanlaista harmaata massaa. Eli jos meillä on poika, tyttö tai tyttö, poika, niin kuin Riitta Kerttu Kaltiala sanoi, niin meidän pitää vaan niin kuin antaa hänen olla sitä, mitä hän on. Ja niin kuin rakastaa häntä sellaisena persoonana kuin hän on. Antaa luonnollisen kehityksen ja sen rakkauden ja sen hyväksynnän niin kuin hoitaa häntä, eikä lähteä niin kuin medikalisoimaan. Hormoneilla, ikään kuin iskeä hänen terveydelle vaarallisia hormoneja tai alkaa silpomaan hänen tervettä kehoa. Tapio, onko sulla videomainosta olemassa tästä EU-ehdokkuudesta? Ai tosiaan, sitä mulla muuten ei olekaan kyllä. Se pitäisi ehkä tehdäkin. Joo, hyvä idea, kiitos. No EU:han onkin moderni versio entisestä Hitlerin Saksasta, jota NVO-agendan keksineet käyttävät työrukkasena. No tosiaan katsoin äskettäin yhden videon, jossa oli kun suomalainen tutkija, mikä hänen nimensä oli, kun Sylvi joku Kassinen, siis se toinen nimi oli A, niin hän sanoi näin, että itse asiassa tämä rakenne, mikä meillä on EU:ssa. Meillä on komissio, jota ei valita siis kansanvaalilla. Ja komissio, joka siis ainoastaan voi tehdä lainsäädäntöehdotuksia, koska parlamenttihan ei voi tehdä. Komissio tekee lainsäädäntöehdotukset ja parlamentti voi joku hyväksyä tai hylätä, mutta se ei voi tehdä itse niitä ehdotuksia. Niin tämä rakenne, että ohjataan niin kuin direktiiveillä. Niin tämä tulee siis tämän henkilön mukaan. Siis mä en ole tätä nyt varmistanut, mutta täytyy alkaa sitä tutkimaan. Tämä malli on itse asiassa sen luoja. Oli jo siis niin kuin kansallissosiaalisessa Saksan niin kuin johtava tämmöinen hallinnollinen luoja, joka pohti sitä, että miten saadaan ne maat, jotka liitetään Hitlerin Saksaan, miten saadaan niiden lainsäädäntö sopeutettua Saksan lainsäädäntöön. Ja hänen ideansa oli se, että se tehdään direktiivien avulla. Ja tätä henkilöä ei siis Nürnbergin oikeudenkäynnissä tuomittu, hän osasi selittää itsensä vapaaksi. Ja hän alkoi sitten kehitellä myöhemmin tätä yhtenäisen Euroopan hallintoa. Ja siis häneltähän se idea tulee, tämä hallintomalli, joka on siis lähtökohtaisesti epädemokraattinen hallintomalli. Joo. Yeah. Ahvio sanoi, että tämä agenda ajettiin nuorille muoti-ilmiöksi. Näinhän se on, koska nyt nämä lääkejätit, jotka hyötyy siis nuorista koehenkilöistä, siis tietysti heidän niin kuin lääkkeidensä ostajista ja niin edelleen, niin lääkejätit hallitsee medioita, siis samat omistajat, siis raha keskittynyt, omistus on keskittynyt maailmassa. Niin silloin siitä seuraa sitten se, että kaikki mediat julistaa tätä. Ja jos sä yrität vastakkaisnäkemystä saada läpi, mähän lähetin nytkin keskisuomalaiseen, siis semmoisen kriittisen, pienen, mä ajattelin, että kirjoitan lyhyen mielipidekirjoituksen, mutta ei silloin mitään toivoa tulla julkaistuksi. Siis ei ne laske läpi. Ne vaan julistaa tätä omaa niin kuin aivan siis absurdia käsitystä siitä, että kaupunginvaltuustossa ei tule käsitellä yhtä lasten ja nuorten hyvinvoinnin kannalta keskeistä ilmiötä, että siitä,
siitä ei tule keskustella, vaan pitäisi keskustella kaikesta niin kuin toisarvoisesta. Jos me puhutaan jostakin toisarvoisesta, niin se ei häiritse keskisuomalaista. Jos me puhutaan tästä ydinasiasta, niin sitten keskisuomalainen kirjoittaa jonkun tuollaisen raflaavan otsikon, jos ei ole niin kuin tavallaan puuta eikä hei. Siinä on niin kuin, mikä se suomalainen ilmaisu nyt onkaan. Eli siis siinä ei ole ikään kuin, siinä vaan luodaan tunne, ihmisen sellainen tunne, että tässä on jotain hirveän typerää nyt menossa, kun nämä ihmiset puhuu siitä, että miten lapsia ja nuoria suojellaan heidän sukupuolista identiteettiä niin kuin hämmentävältä opetukselta. Lapset ja nuoret vaan pois setan propagandatunneilta koulusta. Lapset pois tunnilta päänsärkyyn vedot. Niin no joo, sille ei tietysti voi, koska nythän ne yrittää tehdä tämän kaiken pakolliseksi. Eli ei ne salli sitä, että vanhemmat vetäisi lapsensa pois, koska tämä aivopesu halutaan ulottaa kaikkialle. Se on niin järjetöntä. Sitä ei voi perustella avoimessa keskusteluilmapiirissä. Kaikki pitää ihan päiväkotilapsesta asti saada siihen aivopestyä. Setaa pitäisi kieltää yhteiskunnalle haitallisena. No siis nythän me tässä pyritään siihen, että kun kasvatuksessa pitäisi kunnioittaa vanhempia tahtoa, että ei saisi luoda sitä ristiriitaa vanhempien ja lasten arvojen välille, ja seta tekee nyt sitä. Niin sen tähden setan ei pitäisi opettaa koulussa, kun vaan niin monet vanhemmat vastustaa sitä. Sote-palveluissa oli jo pari vuotta sitten ja nyt perusopetuksessa käynnissä woke-ideologian vallankumous, jossa transgender ynnä muu pride-teemat otetaan osaksi työyhteisöjen yhteistä normistoa. Joo, siis tätä ajetaan, niin kuin, siis, ja se perustuu kaiken kaikkiaan siihen, että kukaan ei uskalla vastustaa, jotta ei tulisi sosiaalisesti eristetyksi. Mm-hmm. Että ihmiset ei yleensä kestä sitä sosiaalista eristymistä, ja tässä on se, ja kun demokraattisen ihmisen heikkous, että jos tulet sosiaalisesti eristetyksi, niin kuin tämä kuuluisi demokratian teoreetikko Alexis de Tocqueville sanoo, että kyllä antaa meidän siis sellaisten toisen ajattelijoiden elää demokratioissa, mutta niiden elämä tehdään sellaisessa, että se ei ole. Se on hyvin epämiellyttävää. Aivan samoin ajattelin, mitä Tapio sanoi, että Mengelin systeemit ovat nousseet uudessa muodossa maailmaan. Joo, näitä sukupuolikorjaushoitoja on siis verrattu myös lobotomiaan. Se on vähän vastaava ilmiö. Lobotomiahan keksijähän sai aikoinaan Nobelin palkinnon. Sitä kuviteltiin, että se on valtava läpimurto. Lopulta paljastui, että se oli hirvittävää puoskarointia. Ja tämähän on ihan vastaava ilmiö. Setä on verrannollinen järjestäytyneeseen rikollisuuteen. Setä operoi veronmaksajien rahoilla järjestötukien avulla. Siis tässä on ihmisoikeusrikos kyseessä siinä mielessä, että tässä niin kuin loukataan lapsen oikeutta tulla suojelluksi ja lapsen oikeutta kasvurauhaa. 3-vuotias poikani keksi olevansa tyttö. Hän leikki toisen pojan kanssa tätä päiväkodissa. Meni noin 2 kuukautta ennen kuin lapseni suostui siihen, että kutsuttiin pojaksi. En ole 10. Nythän tässä on aina se ilmiö, siis, että jos varhaismurrosikäinen, vaikka tyttö, kokee itsensä pojaksi, niin silloin vanhemmilla on se vaikeus sitten. Kysymys on lähinnä ajan voittamisesta, että jos sä pystyt 3 vuoden ajan jotenkin jarruttamaan sitä prosessia, niin että se tyttö ei mene näihin esimerkiksi hormonihoitoihin tai muihin vastaaviin. Ja tyttö pääsee johonkin tuommoiseen esimerkiksi 17 vuoden ikään, 17-18 vuoden ikään, niin silloin todennäköisesti, ja meillä on paljon esimerkkejä siitä, että tyttö, niin kuin munkin kirjassa sukupuolimuutoksessa, niin mä kerron siellä yhden tosielämästä olevan esimerkin,
äiti kertoo siitä kamppailustaan, että 3 vuoden ajan se hänen tyttönsä niin kuin oireili ja koko ajan niin kuin vaatii, että äiti, niin kuin Amerikassa on mahdollista, siis se oli amerikkalainen tyttö, niin äiti, mun pitää päästä sukupuolihoitoihin, tai jos ei, niin mä tapan itteni, siis uhkaili vanhempaa, koska se oli oppinut netistä, tälleen sun pitää puhua vanhemmille. Mä tapan itteni, jos et sä laske mua sinne. Ja sitten äiti vaan yritti erilaisilla verukkeilla ja aikaa voittamalla ja juttelemalla ja olemalla empaattinen ja keskustelemalla. Ja se sai sen 3 vuotta menemään ja sitten yhtenä päivänä se tyttö lähti hänelle vaan viestin, että miten joku voi ajatella, että joku tyttö voisi muuttua pojaksi. Eihän se ole mahdollista. Ja sitten sen jälkeen se alkoi elää onnellisena tytön elämää. Mitäkin tajusit, että koko homma oli huijausta. Mikä tämän sukupuolivouhotuksen henkinen kautta hengellinen ulottuvuus on? Miksi vihollinen käyttää tällaista asetta, paitsi tekee rahaa? No siinä on aika monta ulottuvuutta. Siis yksi asiahan on se, että tämä tuhoaa ydinperheen, siis niin kuin usealla tavalla. Yksi tapa on siis se, että tällä perusteellahan lapsia otetaan huostaan maailmassa, jos vanhemmat vastustaa tätä, kun lapsi on joutunut tähän sukupuoliämmennykseen ja sitten haluaa niihin hoitoihin. Ja niin esimerkiksi Robert Hochland Kanadassa, niin se vangittiin 6 kuukaudeksi ja se tyttö vietiin näihin hoitoihin. Ja eli luodaan jännitä vanhempia lasten välillä, se on yksi asia, mutta sitten yleensä tämä sukupuolikäsityksen muutos vie pohjan niin kuin ydinperheeltä. Lainsäädännössä se vie pohjan biologiselta mieheydeltä ja naiseudelta. Ja kun biologinen mieheys ja naiseus liittyy isyyteen ja äitiyteen, niin tämä sukupuolikäsitys vie pohjan sitten biologisten vanhempien oikeudelta lapsiinsa. Me ollaan tätä joskus käsitelty aikaisemmin. Eli jos tämä viedään logisiksi johtopäätöksiinsä, niin siitä seuraa, että oletetaan, että nainen on synnyttänyt lapsen. Niin juridisesti se ei vielä merkitse, että hän on lapsen äiti, vaan valtio päättää, kuka se lapsen äiti on, koska se äitiys ei enää ole biologista. Eli tällä tavalla valtio pääsee perheen sisälle, valtion valta kasvaa. Kun ydinperhe hajoaa, niin ihmiset tulee suojattomiksi. Ja kun tämä oikeusjärjestelmä, mikä on suojannut ydinperheen koskemattomuutta, se poistetaan tämän myötä, niin totalitaarinen hallinto tulee mahdolliseksi. Ja se tietysti, ydinperheen hajoaminen köyhdyttää yhteiskuntaa, luo lasten pahoinvointia, luo aikuisten pahoinvointia, mutta se mahdollistaa vallan keskittämisen ja se mahdollistaa sen, että se pikku eliitti rikastuu ja pystyy kontrolloimaan ihmisiä paremmin, koska irralliset yksilöt, niitä on helpompi propagandaa avulla hallita. Tarvitaan yhteisö, joka lempeästi tekee setan vastaisia tempauksia, jotka viestii nuorille, että on täysin ok olla poika, tyttö tai tyttöpoika, ja joka tuo tukea ja elää omassa kehossa omanlaistaan elämään. Nimenomaan juuri näin. Juuri tätä me tarvitaan. Siis sitä, että me vastustetaan sitä, että näitä nuoria yritetään pakottaa johonkin tiukkoihin sukupuolistereotypioihin. Siis sehän oli se, mitä mä just sanoin tässä, että ei se ole mitään moninaista. Että jos meillä on joku nuori, joka ei mukaudu sukupuolistereotypioihin, niin sitten me aletaan häntä hormonaalisesti tai kirurgisesti kastroida. Tästähän meidän valtuuston puheenjohtaja hermostui, koska tämä on se ydinajatus, siinä ei ole mitään moninaista. Moninaista on juuri se, että meillä on monenlaisia tyttöjä, monenlaisia poikia, jokainen saa olla oma itsensä. Mitä tarkoitatte aivopesulla? En usko, että kouluissa lapsia aivopestään. Kenties tarkoitatte, että lapsille kerrotaan elämän monimuotoisuudesta. Joo, aivopesu on huono sana tässä yhteydessä. Oikea sana olisi indoktrinaatio. Siis aivopesuhan on sellainen, mitä käytetään nyt vaikka sotavankeihin. Mutta indoktrinaatio on sellaista opetusta, joka ei auta sitä nuorta kriittisesti analysoimaan niitä opetettavia asioita, jolloin se nuori ei varsinaisesti opi niitä asioita. Siis se voi ikään kuin omaksua ne käsitykset, mutta se ei omaksu niitä kriittisesti avoimella tavalla. Ja semmoisessa avoimessa keskustelutilanteessa, jossa hän saa asiaa koskevat tosiasiat. Eli se on indoktrinaatiota. Se on se oikea sana. Kiitos. Joskus vaan sattuu niin, että ihminen tuntee olevansa väärää sukupuolta ja tuo tunne on niin voimakas, että hän tarvitsee apua.
Se on selvä, että siis on olemassa tällaisia lapsia ja nuoria ja aikuisia. Ja joillakin se on koko elämän läpimenevä. Ja pointti on se, että nämä hormonihoidot ja leikkaukset ei vapauta tästä tunteesta. Siis mäkin tunnen tällaisen ihmisen, siis, joka siis suomalainen, joka on käynyt läpi, joka on ollut hyvin sukupuoliahdistunut koko elämänsä, käynyt läpi kaikki hormonaalisen ja kirurgisen sukupuolikorjauksen, mutta se hänen sukupuoliahdistuksensa ei ole hävinnyt mihinkään. Siis tämä on se ongelma. Se on illuusio, että se parantaisi tätä ahdistusta. Joo. Palvelukodeissakin työntekijät välittävät vanhuksista toivottavasti, mutta syöttävät heille valtavat määrät lääkkeitä. Lääkärit ovat ilmeisesti määränneet niitä. Ennen ei näin ollut. No meidän yhteiskunta medikalisoituu koko ajan. Yhä enemmän me ajatellaan, että ainoastaan niin kuin lääkkeiden ja hoitojen kautta me ollaan normaaleita ihmisiä. Se on niin kuin epänormaalia. Sehän nyt oli tietysti koronapandemian aikana, jos et sä ottanut yhteiskunnan tarjoamia näitä kokeellisia uusia mRNA-injektioita, jotka nyt ei ole siis perinteisiä rokotteita, vaan tietynlaista geeniterapiaa, niin sut melkein niin kuin haluttiin eristää yhteiskunnasta. Kyllä. Ihmisiä ei yksinkertaisesti saa silpoa. Me hyväksytään se silloin, kun puhutaan niin kuin vaikka joistakin maista meille tulevien tyttöjen sukupuolisesta silpomisesta. Silloin me ymmärretään se. Mutta sitten kun tulee meidän omat sukupuoliahdistuneet nuoret, meidän omat sateenkaarinuoret, niin niitä me sitten ollaan valmiit silpomaan. Ja jos sä vastustat sitä kaupunginvaltuustossa, niin sut halutaan vaientaa. Että se on sopimatonta ja asiankulmatonta. Eli tämä hirvittävä jännä ristiriita. Joo, kyllä. No niin, nyt ollaan kohta 1,5 tuntia käyty tätä, niin on tullut hyviä kysymyksiä ja kommentteja. Kiitos kaikille lähettäneille niistä. Oli tosi mielenkiintoinen lähetys Tapion kanssa. Kiitos Tapiolle tästä lähetyksestä ja keskustelusta. Ja ihan lyhyt vielä näkökulma Tapio tähän loppuun sulta tämän aihepiirin tiimolta. Nythän tässä on kyse kahdenlaisesta ihmiskäsityksestä. Että se ihmiskäsitys, jota me puolustetaan, on se, että ihminen on luotu ikään kuin se sillä tavalla valmiiksi, että se luonnollisuus ja luonnollinen kehitys on se paras vaihtoehto. Ja sitten se kilpaileva näkemys on sellainen, että ihminen on epätäydellisen evoluution tuote, ja me voidaan parantaa sitä tuotetta. Ja nyt sitten nämä hormonaaliset hoidot on niin kuin yksi sellainen yritys, niin kuin, ja kirurgiset sukupuolenkorjaushoidot, ne on siis sellainen kokeilu, okei. Okay. Ja sen avulla pyritään luomaan sellainen tilanne, jossa ihminen voisi lääketieteen avulla luoda itsensä sellaisessa kuin se haluaa. Ja no ei, tässä on siis tämä taloudellinen ulottuvuus, että siinä on valtavat markkinat, joissa pelataan niin kuin miljardeilla ja lopulta ehkä biljoonillakin. Mutta siis siinä on myöskin se tavallaan sellainen ihmiskäsitys, että ihminen haluaa olla oma luojansa. Siis Marx sanoi, että hän ei voi sietää ajatusta, että joku olisi luonut hänet. Hän haluaa itse luoda itsensä. Että se on tavallaan myöskin osa sitä ihmisen kapinaa Jumalaa kohtaan. Ei halua hyväksyä sitä, että Jumala on luonut minut. Marx sanoi, että en mä voi ajatella, että mä olisin sellainen olento, jonka joku on luonut. Sitten mä en ole itsenään, sitä mä en ole vapaa. Vaan sit vasta, jos mä luon itseni. Ja eli tämä on tämän tyyppistä osa projekteja. Ja mä väitän, että on tätä ihmisen suuruudenhulluutta, joka sitten johtaa erityisesti meidän lapsia ja nuoria nyt sitten tämmöiseen kammottavaan tilanteeseen, jossa terveysopin nimissä heidän terveytensä vaurioitetaan ja heistä tehdään seksuaaliset toimintakyvyttömiä ja lisääntymiskyvyttömiä. Ajatelkaa, terveysopissa heille opetetaan jotakin täysin epäterveellistä. Kyllä. No niin, kiitos paljon kaikille ja palataan taas tulevaisuudessa uuden aihepiirin tiimoilla asiaan, jos Herra suo ja elämme. Joo, kiitos paljon. Heippa.